niin, eli moro vaan taas kaikille. Toivottiin tuossa joku aika sitten kommentteihin Passatilla ajoa videota ja ajattelin nyt tähän väliin kuvata tämmösen perinteisen lyhyen koulumatkablogiin. Täällähän on käynnissä tämmönen kunnon syysmyräkkä. Tää on torstai 6.10. ja voi sanoa, että kun astui ulos ja oli tuo 12 astetta lämmintä, niin tuntui aika trooppiselta verrattuna edellisaamuun, kun sai laseja ruveta rappaamaan. Saapa nähdä, mitä tulee, kun tämmöisellä tämmönen tuuli ja CE-ajotunteja taas koulussa luvassa. Vähän tuon kuorma-autokortin sain tuossa syyskuun puolessa välissä siinä tienoilla. Olisi kyllä melkoinen myräkkä. Saa kyllä pyyhkeät onneksi olla koko ajan päällä, nimittäin tässä on joku relevika, että kerran erehtyy laittaa päälle, niin ei tapahdu enää tuosta vivusta mitään. Pitää virrat käyttää pois, että ne saa aukoamaan. Nähän on nuo sikapäivätkin paraikaa käynnissä ja tullut sieltäkin jotain pientä jo tähän mennessä osteltua, niin eikä me saada jonkinnäköistä ostosta esittelyä taas tulille. Huomennahan ne näytti olevan nuo pelkon öljyt, kympin pömpeli, niin pitää varmaan niitä käydä hakemassa semmoinen järkevä määrä, että saa näihin romuihin vaihdella öljyjä. Vähän hankala nyt, kun manuaaliautoja yhdellä käellä kuvaa, niin mitään semmoista kiihdytyspätkää kuvata, mutta eiköhän semmoistakin vielä joskus saada aikaa. Mullahan on tuossa tuo Everybody, tuosta menee päälle ja voi sanoa, että rupeaa vähän mustaa pukkaamaan eri tapaan. Kanava tuolta alhaalta tilaukseen ja näin.